on shokki systeemille, kun muksu kokee väkivaltaa. Epävakaa ysäri, hirvee jysäri ja raskas karmaa. Vaikka alusta asti ollut skutsis, keskittymishäiriöinen friikki. Puto kolkkoon välitilaan, teininä poliisitkin potki. Tää ei oo vertauskuvallis, vaan silkka selviytymismetodi. Jos et ymmärrä mist puhun, se on mulle täysin normaalia. Onhan tää outo matka ollut, varmaan liian outo kerrottavaks. Sine töitynä pysyy salat, niinku sala seuran verivalat. Ikuisuuden tuolle puolen ja sieltä syvälle pahan silmään. Selvinny jossain määrin järkissäni, enkä pysty samaistuu yhtään. Todellisuudesta vieraantuneisiin mielikuvitusmaailmoihin, mihin akateemikot addiktoittuu sekoon mielehallusinaatioihin. Viisas ihminen ei oo koskaan ollut mieli kielivalta virralle. Ne myrkytti sen niinku Sokrateksen ja vesitti viestin pilalle. Hiljaisuudessa löysi rauhaa ja siunattu yksinäisyyden. Ymmärsi sisäisen suhteen ulkoiseen ja todellisen ystävyyden. Mä välitän teistä ihmisistä, enkä halu vihaa ketään. Mut vittuuko nyt hihasta, mulle jos sulle ei yhtään mitään. Se on silkkaa kafkaa, kun mussutat jostain kollektiivista. Kyyninen vetäytyminen on realismiin näis kengis puhdasta. Sä haluut verkos toitua, mä haluun erää toitua. Sä haluut päästä piireihin, mä haluun niis pois. Sä haluut verkos toitua, mä haluun erää toitua. Sä haluut päästä piireihin, mä haluun niis pois. Sä haluut verkos toitua, mä haluun erää toitua. Sä haluut päästä piireihin, mä haluun niis pois. Sä haluut verkos toitua, mä haluun erää toitua. Sä haluut päästä piireihin, mä haluun niis pois. Vältele katse kontakti, hämärä turvin voittaa sengittää. Nää raukat on jo perillä, kun mä oon loppumattoman lenkillä. Vasemman käden polulla ei kai poikki täältä reitiltä. Jos kuljet lauman perässä, seuraat väistämättäkin pers reikiä. Ei tässä tungoksessa happea, introvertille haastetta. Jos etäisinkin tunnistettava, lause on meillu saastetta. Ravintoketjun huipulla pelkkii luteita. Paeksun tätä paikkaa, sit pitäis representaa jotain vittu huudeja. Pitäis näyttäyty punaisen matolle, pysyt relevanttina. Onko statuksellasi merkitystä, kun kohtalo heittää lanttia? Onko kanttia kysyä itseltä? Ootko yksilönä paras valojen sarvonen? Oot hyttysen paska täällä, vaikka sua katsottaiskin palvoen. Kehtaat nostaa ittees jalustalle. Mun on aika vaikee piittaa omasta asemastani ajanjaksossa, jossa presidentit twiittaa. Voi fyysisesti pahoin, kun katomme digitaalisessa loukus. Ilmastoahdistuksessa SSRI ja some dopamiini koukus. Miks yrittää kuulua johonkin? Kuolet individuaalina. Välttele kollegoitanikin, koska ei jaksa näitä bakkanaaleja. Pitääks se rautalangasta teille sanoiks pukea? Vittuun kansan syvät rivit, ei kaipaa lajit, tovereisteni vertaistukea.